Moi! Mulla oli kysytty tätä videoa siitä, että miten mä laitan ne mun lainerrautakiharat. Ja sit mä ajattelin kuvata sellaisen. Elikkä mä ensin jaan mun hiukset tälleen samalla tavalla kuin ihan siinä tavallisessa kiharassakin. Tällaiseen osaan. Täältä näin ja laitan hiukset nutturalle. Että täällä on tämmönen osa hiuksista. Näin. Sitten mulla on tämmöiset omat hiukset, on vähän tällaista samantyyppistä kiharaa, mutta ja sitten tässä on tämmönen kahva, mikä aukeaa näin. Tuon voi laittaa alle. Ja sit vaan sinne hiukset sinne väliin. Näin. Ja sit päästään sit vähän irti. Ja sitten antaa odottaa. Täällä pitää antaa vähän aikaa, mitä joku 10 sekkaa tai jotain. Vähän sellaista odottaa. Sellainen jotenkin sopivaa. Tietenkin riippuen siitä, miten kihara haluaa. Ja sit vaan avaa se tuosta irti ja siirtää sitä. Tää menee aika tälleen vaivattomasti ja helposti. Että sulla on vähän se, että pitää aina kestää pikkasen ehkä kauemmin kuin niissä muilla kiharoilla suoristumusmuotoilla, kun tää ei voi vaan vetää, vaan se pitää tulee antaa joka kohdassa niin kuin odottaa. Näin. Sitten mennään tänne uudestaan. Tässä on tämmönen kahva tai tollanen, millä saa se, että toi kuuma rauta ei oo niinku pöytää vasten. Sitten täältä niin. Seuraava osio. Nää on tällaisia 4 senttiä, 5 senttiä leveitä nämä osiot, kun ne, jos ottaa tarpeeksi niinku ohuita kerroksia tuolta hiuksesta, niin sitten ne voi olla leveämpiä. Miten vaan tähän mahtuu kiharalle. Näin. Elikkä tälleen tulee sitten me. Mä jatkan ton loppuhiukset sitten, mutta ennen. Moikka!